katsotaan, meillä on powerkin maxissa. Jatke taas, no niin. Tämä on se mun hetki, tämänhetkinen kompastuskivi. Kyllä, ja juuri tämän samaisen asian takia nimeltä asiat. Mitä noi tulittaa musta paskat pihalle. Oh, fuck. No eihän toi ei ollut vielä vaan. Tämä on se. Noin. Näistä liike. Oh fuck, se sieltä tulee. Väistö manoverit, ai. Noin, alahan kuolla. Oh shit. No niin, väli... Ei näitä. Nää on vaan niin perseestä. Ai! Oh, nyt tulee välibossia. Tähän mä kuolin viimeis. Oish. Shwatana. Ai! Äläs yhtään sinä rupia siinä. Ai per... Oh. Mä otan tällä dunkkuun, mikä kerkeen. Mun pitää käyttää Master Sparkia, jos mä haluan nyt pikkuhiljaa selvitä. Mutta ei vielä. No, nyt tois aika lailla hyvä. No ei teitä. Kukaan ei tykkää teistä. Kuole! Oh. Ei näitä, ei teitä, kukaan ei pidä teistä. Ei taas näitä. Me otetaan dunkkuja kunnolla. Nyt sinä sieltä, mitä sinä siellä? Luulettavasti joku Ramboi. Auts! Se on varmaan vika kontinue. Ai. Ei näin. Ei todellakaan näin. Tää on... Ei se näin pitäis mennä. Mun pitäis tappaa teijät eikä seitä minut. Okei, tää on tähän mennessä ehdottomasti. Ja helposti visin kenttä ja nyt tulee luotia. Ai. Se oli... So many books! Oh... Fuck... Tämä... Tässä... Henkilö, jonka näette edessäni, on aika lailla kuumottava. Ei sillä, että mä siellä olisi pelottava, mutta vastustajana eri. Tämä voi olla lailla viimeinen niitti meidän arkussa. Toi on muuten siitä hauska hahmo, nimittäin tuolla niin... Toi ei ole fyysisesti kovinkaan vahva, mutta toi on niin... Toi on niinku... Taikavoimat on niin aika lailla superior to... Niin kaikki noin muihin hahmoihin verrattuna. Tuolla on nimittäin niin... Tuolla on... Tuolla lila hiuksisilla on astma ja anemia kummatkin. Ja musiikit on ihanat.
Hasta la vista, baby.